Okei katsojat, uskokaa tai älkää, tänään puhutaan Videospace-kanavalla Disney-elokuvista. En edes kuseta tällä kertaa, nimittäin Tron Ares-niminen tieteiselokuva tulee nyt tätä nauhoittaessa perjantaina ensi iltaan. Ja se on kolmas osa tässä Tron-franchisessa, joten nyt tässä videossa mä puhun näistä kahdesta ensimmäisestä Tron-elokuvasta, Tron ja Tron Legacy, nimittäin nämäkin on ajankohtaisia nyt, koska nämä on juuri ilmestynyt myös sitten Nordic-julkaisuna sitten nämä 4K Ultra HD, joten tässä videossa kerron sitten vähän mielipiteitäni kyseisistä elokuvista ja lisäksi sitten siitä, minkälaisia nämä 4K Ultra HD-julkaisut ovat, miltä ne näyttää, miltä kuulostaa ja mitä ekstroja on, joten tämä kannattaa katsella, jos Tron kiinnostaa. No, mikä sitten on Tron? No siis niin kuin sanottu, se on science fiction tämmönen trilogia, franchise, ja tämä ensimmäinen osa tuli tosiaan 1982, ja sen on ohjannut semmonen Steve Lisberger-niminen animaattori-äijä, joka oli tunnetuksi semmoisesta niin kuin tekniikasta nimeltä rotoscoping, tai tämmöinen hohtavuusanimaatio. Tämä oli hirveän teknistä juttua, mitä tässä oli tämä making of-dokumentti, niin mä en nyt tarkkaan muista, mitä se oli. Mutta heillä oli semmoinen idea sitten tämmöistä hahmosta nimeltä Tron, Electron, ja se lyhenne on Tron, semmoinen, joka seikkailee tietokoneen maailmassa. Ja ne oli rakentanut tästä hyvin periaatteessa aika kliseistä juonta, mutta se sijoittui sitten tämmöiseen maailmaan, eli tietokoneen sisään, ja se oli niin lennokas, että mikään filmistudio ei oikein tarttunut siihen. Mutta sitten Disney tarttui, koska Disney oli ollut semmoinen vähän tuuliajolla tässä 70-luvulta lähtien. Ne teki sen Black Hole-nimisen hirveän flopin siinä sitten, ja teki myös tämän Dragon Slayerin, mikä on oikein hyvä filmi 81 vuodelta. Ne etti vähän tämmöistä niin kuin aikuisille suunnattua leffatarjontaa sitten, ja Tron oli tämmöinen niinku kokeellinen ja siis niinku uusia uria avaava, joten se sopii sitten Disneyn pirtaan enemmän kuin paremmin. Eli elokuvan juoni sitten kertoo siitä, kun Jeff Bridgesin esittämä tämmöinen Kevin Flynn-niminen pelien tekijä ja tietokone-ekspertti sitten, niin yrittää hakkeroitua sitten Encon-nimiseen firmaan, koska siellä hän on ollut töissä ja sitten se firman johtaja, ilkeä kusimulkero, jota esittää David Warner, niin se on oliko se Derek vai mikä se oli, Riddick, en mä muista, niin se on sitten pöllinyt kaikki nämä Kevin Flynnin pelit ja on pistänyt omiin nimiinsä sitten saakelin kusimuna. Ja sitten niin se on antanut kenkää tälle Jeff Bridgesille. No, sitten tämä Kevin Flynn, Jeff Bridges, haluaa sitten löytää todisteet siitä, että se on pöllinyt nämä hänen pelinsä ja murtautuu sitten Bruce Boxleitnerin ja Cindy Morganin esittämänien kavereittensa avulla sitten tänne Enconin laboratorioihin, mutta hän ei tiedä sitä, että siellä on tämmöinen Master Control Program, jonka tämä David Warner kusimulkero on kirjoittanut, niin semmoinen ohjelma, joka havaitsee tunkeutujan sieltä, ja siellä on myös semmoinen laser-ase saakeli. Siellä kun mäjäyttää jätkää saakeli takaraivoon, niin se niinku skannaa sun kropan saakeli. Ja sun kroppa muuttuu digitaaliseksi ja lentää saakeli suoraan tietokoneen sisään. Ja siellähän sitten tämä about koko loppuelokuva sitten sijoittuu tänne tietokoneen sisäisen maailmaan, eli digitaalisia vuoria, kaiken näköisiä digitaalisia puruja, mitä kaikkea siellä lentelee, muista digitaalista härpäkettä. Ja lisäksi sitten nämä hahmot siellä, ne on niinku software, ne on niinku ohjelmistoja. Esimerkiksi nynnyt on kirjanpito-ohjelmistoja, soturit on sitten näitä puolustusohjelmia, mitä kaikkea tällä. Tämä on hyvin tämmöinen kliseiset fantasiahahmot, ne on vaan siirretty tämmöiseen tietokoneympäristöön. Sitten täällä on tämä Tron-niminen puolustusohjelma, jota esittää siis Bruce Boxleitner, ja se auttaa sitten Kevin Flynnia pääsemään sitten tämmöiseen Solar Sailoriin, josta sitten päästään tänne Master Control Programmin puheille, ja sitä kautta sitten päästäisiin sieltä hevohelvettiin sitten täältä Enconin tietokonemaailmasta. Joo, näin niin kuin tarinallisesti tämä nyt ei ole kovin kummonen. Tämä ihan hyvin voisi olla joku tämmöinen ihmemaots, mutta niin kuin erilaisten maailmassa. Mutta se, mikä tästä tekee kyllä uniikin, on
Ilman muuta niin kuin tekninen toteutus, Herran Jumala, siis tämä oli täysin uraauurtava siihen aikaan, kun tämä tuli. Ja tässä käytettiin monta erilaista tekniikkaa, rotoskooppaamista. Tämä kuvattiin 65 mm filmille sillä lailla, että ne näyttelijät oli niin kuin tämmöisissä niin kuin trikoopuvuissa, mihin oli piirretty niin kuin ihan vaan tussilla niin kuin jotain tämmöisiä elektronisia piirejä. Ja sitten nämä vietiin jokin Koreaan, missä niin kuin äijät freimikerralla niin kuin maalas nämä rotoskooppas, jolta ne hehkuu tällä. Tässä oli niinku justiin tää Steve Lisbergerin pääosaaminen, just tää hehkumisanimaatio. Siis oikeesti se on parasta, miten mä osaan tän selittää, hehkumisanimaatio. Niin rotoskooppausta, animaatio, green screeniä, mustavalkokuvausta, niin tosiaan se oli mustavalkoisesti kuvauttu. Lisäksi aivan uutena juttuna, mistä tää varmaan eniten tunnetaan tää elokuva, tässä oli 20 minuuttia huipputeknistä tämmöistä uudenaikaista tietokonegrafiikkaa, voi saakeli. Elikkä kaikki tämmöiset kolmiulotteiset objektit, mitä täällä lentelee, aluksia ja tällainen, kun ne pyörii sillä niin kuin sulavasti ympäri tai kulma vaihtuu, se on kaikki tietokoneanimaatio. Ja lisäksi tässä on se kuuluisa kohtaus, missä näillä tämmöisillä kiitureilla kaahataan siellä tämmöisessä niin kuin, miksikä tuo on tommonen vektoriristikkomaailma, niin, ja se piirtää semmoista niin kuin juovaa taakse se, niin se on täysin tehty CGI-nä. Ja nämä joutuu tekemään hirveästi kompromisseja, nämä elokuvan visuaalisten efektien, tietokoneefektien suunnittelijat siinä, että siis yksinkertaisesti niin kuin, tiedätkö, siis muskelia tietokoneessa ei yksinkertaisesti vaan ollut tarpeeksi, että ne olisi voinut tehdä monimutkaisia ja pyöreämpiä näistä hahmoista tai objekteista. Niin, ja siis se, että siis nämä saattoi kestää joku 6 tuntia rendata nämä frameitkin, että niin kun, eikä niitä voidu katsoa mitenkään. Paitsi että sä teet yhden frame, otat kuvan siitä filmille, niin sekin vielä, se kuvattiin niin kuin monitoria. Niin kuin jättimäistä monitoria vasten. Se kuvattiin, niin kuin sillain siirrettiin filmille. Kuvattiin niin kuin ruutua. Ja sitten kun se vaan se koko niin kuin sequence on valmis, sanotaan sulla on 5 sekunnin animaatio, niin yhtäkkiä niin 24 freimiä sekunnissa, niin kertaavissa on yhtäkkiä 140 freimiä. Ja sanotaan vaikka keskimäärin se olisi tunti per freimi, niin se on 140 tuntia. Se on niin ihan järjetön määrä duunia. Ja monta tietokonetta valjastettu tekee sitä, niin Herran Jumala, mikä urakka saakeli yskittää, kun niin ajattelin, että minkälainen urakka tuossa on ollut sitten. Niin, mutta ihme kyllä tämä saatiin valmiiksi kaikesta näistä niin kuin, vastoinkäymistä huolimatta. Ja siis se kun niin kuin täytyy nostaa niin kuin hattua Disneylle tähän aikaan, ne on niin kuin vihreätä valoa antanut tämmöiselle tuotannolle, että näitä työkaluja ei edes ole ollut olemassa. Että niin kuin, wow, mitä visionäärismiä kyllä. Että mun olisi vaikea nykyään kuvitella, että niin kuin annettaisiin niin kuin näinkin paljon rahaa, 17 miljoonaa sen aikaista rahaa. En mä tiedä, miten se nykyaikana on, mutta varmasti joku, ainakin lähelle 100 miljoonaa kyllä. Niin on annettu tämmöiseen käyttöön. Okei, tää kyllä budjetti ylittyi pari kertaa siitä, mutta niin kuin, ei siitä mihinkään pääse, että niin kun, tämä on tietynlainen pioneeri kyllä näissä erikoistehostetyöstössä ja varsinkin animaatiotyöstössä ja varsinkin näissä niin kun, tämmöisessä niin kun tietokonegrafiikan käytössä. Tämä on kiistatta ensimmäinen elokuva, jossa tässä mittakaavassa on käytetty tietokonegrafiikkaa parikymmentä minuuttia. Sitä ennen on ollut, ei ole ensimmäinen suinkaan, esimerkiksi Westworld-nimisessä länkkärielokuvassa se, missä on Ylbrunner, niin kun se katsoo sillä niin kuin robottisilmillään, niin se näkymä on tehty CGI-nä. Tai se on tietokoneella muutettu, se on tehty soteiksi mosaiikkikuvaksi. Se on mun tietääkseni ensimmäinen tietokoneefekti, mitä on niin kuin elokuvassa sillä lailla, että se niin kuin pyrkii esittämään jotain, mikä ei välttämättä näy niin kuin ruudulta näin. Voi ehkä olla niitä ruutuja, mitä on sitä ennen tehnyt. Mutta you probably get the picture tässä, mitä mä yritän sanoa tästä. Mutta niin, että tämä on hyvin uniikin näköinen elokuva, mutta ei sitä, en mä tiedä, onko tämä kauhean nätti elokuva. Siis tämä on liian tämmöinen liian hämärässä tehty ja liian tämmöinen, kun ne on mustavalkoisia, ne hahmot, kasvot ja nämä kaikki. Vaikka ne on rotoskoopattu niin kuin hehkuun ne valkoista tällä, niin on tämä vähän tämmöinen yksinkertaisen ja pelkistetyn näköinen. Eikä niin kuin, kauhean edes niin kuin silmää miellyttävän näköinen. Niin kuin, liian sinertävä ja liian... No en mä tiedä niinku, on tässä ihan hienoja näitä highlightseja, puhutaan kohta kuvanlaadusta, mutta niinku näin niinku visuaalisella tyylinä, niin
ei välttämättä semmoinen, mikä meikäläisen silmiä niin kuin älyttömästi niin kuin hioo, kutkuttelee näin. Mutta se, mikä mua kutkutteli tässä ehkä enemmänkin, oli se, että tässä oli Wendy Carloksen musiikit, ja sehän muistetaan eniten semmoista filmistä kuin Shining ja Kellopeli Appelsinen, eli tehnyt Kubrickille hyviä tuotantoja tossa, niin sen musiikit kyllä jotenkin niin kuin, mun mielestä ehkä nostaa yhden pykälän vielä tätä. Tämä niin kuin boostaa tätä kummallisuutta, mikä tämä on, niin kuin, tämä maailman pullollaan semmoista kyllä. Ilman sitä musiikkia, niin tämä olisi, sanotaan, jos tässä olisi vaikka semmoiset niin kuin perinteiset niin kuin orkesterimusiikit, eikä tämmöiset niin kuin, tiedätkö, syntikkamaiset musiikit, niin kyllä tämä menettäisi jotain tästä sielusta. Ja lisäksi, jos tässä olisi joku muu näyttelemässä kuin Jeff Bridges. Mä tykkään Jeff Bridgesistä. Ja se on semmoista poikamaista charmia. Ja siis nimenomaan se innostus niin kuin rakentaa tosi paljon niin kuin tätä elokuvan tarvittavaa jännitettä siitä, että joku on niin kuin oikeasti. Siis mä uskon, että Jeff Bridges tietää ihan vitusti kaikki tietokoneista. Niin, vaikka mä en tiedä, tiesikö se oikeassa elämässä. En mä usko näin. Ja tämähän joutui sitten niin kuin vähän epäreiluun asemaan siinä sit, kun se julkaistiin 82 kesällä, oliko se heinäkuussa näin, niin se joutui sitten kilpailemaan ET:tä vastaan. Ja jumalan kautta silloin hirveä, miettikää mikä elokuvakesä. ET, Star Trek 2, Blade Runner, Poltergeist ja Tingi tuli samana kesänä. Niin Tron joutui kaikkien näiden kanssa kilpailemaan. Ei tämä floppi ollut, se tienasi 50 miljoonaa, mutta kyllä varmaan niin kuin ihan suoraan sanotaan odotti varmaan vähän enemmän, joo. Kyllä mä annan tälle 3,5 tähteä. On tää sen verran merkittävä tuotanto, tää Troni kyllä. Ja on sen aikaisemmin nähnyt täältä Blu-rayltä. Ja niin mä en nyt todellakaan jos joku nyt alkaa väittää, että mä oon joku fanipoika, niin en todellakaan. Mulla ei ole minkäännäköistä nostalgista sidettä kyllä niin kuin Troniin, mihinkään näistä kyllä. Tai että niin kuin, kehuisin sen takia, että niin kuin, joo nyt on 4K. Ei, kyllä mä sanoisin, jos mä pitäisin tätä ihan paskana. Mutta sen mä sanon, että niin kun nyt oli hieno nähdä se tältä 4K:lta, niin mä tykkäsin paljon enemmän siitä nyt täällä niin teräväpiirtoversiona, koska onhan tää aivan upea julkaisu. Tää on upean näköinen elokuva. 65 milliseltä negatiivelta restauroitu tällä ja ihan vimpan päälle niin kun terotettu tää kuva kyllä niin kun semmoiseksi, mitä se pitää olla. Värit kaikki, Dolby Vision, jumalauta, ne on koreita kyllä tässä. Niin kuin mä sanoin, niin kun tähän verrattuna, niin ne kohtaukset esimerkiksi niin kuin keltaiset hohkaa, siniset hohkaa ja tällainen, ne on suorastaan upean näköisiä. Vaikka tämä visuaalinen tyyli nyt ei välttämättä ole niin kuin meikäläisen kuppi teetä, niin tämä saa näyttää sen kyllä varmasti niin hyvältä, kun tämä voi koskaan näyttää kyllä. Että ihan täyskymppi siitä kuvanlaadusta kyllä. Ja on terve, on paljon kontrastia ja paljon sävyjä on tässä kuvassa. Ihan eri luokkaa kuin tämä. Niin kuin sen verran katsoin, että täällähän on toi Blu-ray, sama levy on itse asiassa täällä sisällä kuin tuolla. Siitä vähän katsoin, vähän matkaa ja mä olin sitä, ei saatana, ei ole niin kuin mitään jakoa, niin kuin jos verrataan sitten tuohon 4K. Mutta se vielä pitää mainita, tässä on tosi hyvät ekstrat myös. Eli siis samat ekstrat kuin tässä Tron Classic Blu-raylla, eli siinä on 90 minuutin making of. Ja siinä todellakin ollaan keskitetty tähän teknisiin aspekteihin. Se kannattaa ehdottomasti katsella kyllä, jos on vähäkään kiinnostunut elokuvan tekemisestä. Siinä ei mitään moitetta siinä. Lisäksi tässä on hirveästi kaikkea tilpehööriä, kaikkea markkinointimateriaalia, kaikkea testejä, mitä ne teki, ja pieniä minihaastatteluja, että mitkä oli ne ongelmat ja näin. Että kyllä tässä mun mielestä, mä yksi lauantai-aamu pistin sen pyöriin, niin varmaan meni varmaan 3 tuntia siinä. Mä tein kaikkea samalla, mutta niinku, jopa niinku, siis semmoiset ekstrat, mitkä jopa niinku, tiiäksä, niinku, alkaa käymään jo pitkästyttäväksi, että eikö tää jo riitä, ei riitä, joo. Mutta joo. Ja se vielä unohtui melkein mainita, mutta siis Dolby Atmos ääni tässä. Mulla ei ole Dolby Atmos järjestelmää, mutta saatana, että on hyvä ääni. Tässä taisi olla 5.1 ääni, perusääni tässä, mutta saatana, että kuulostaa hyvältä. Kaikki just niin kuin, se kuulostaa asianmukaiselta niin kuin 80-luvun elokuvalta, mutta niin kuin siellä on laajennettu sitä ääniskaalaa tosi hyvin. Ja kaikki nämä niin kuin matalat äänet tällainen, se kun se puhuu se MCP, Master Control Programmi, ne jytisee kyllä ihan juuri siihen niin kuin, tiedätkö, tahtiin, mitä tämmöinen elokuva pitää. Mä annan itse elokuvalle sen tosiaan 3,5 tähteä niin kuin sanoin.
Ja julkaisulle ehdottomasti 4,5 tähteä, siis tää on ihan sen arvoinen kyllä. Ja kuvan laadulle, jos ei nyt 5, niin 4,5 tähteä. Ja sama koskee äänenlaatua, kyllä. Tää kannattaa ehdottomasti mun mielestä hommata, jos edes vähäkään on science fiction ystävä tai tämän kyseisen franchisein ystävä, niin ehdottomasti se kannattaa hommata kyllä meikäläisen mielestä kyllä. Ja niille, jotka niin kun, tiedätkö, haluaa jotain niin kuin demomateriaalia kotiteatteriin, niin miksei? Ainakin tässä on niin kuin uniikkia touchia kyllä, mitä ei kyllä kauhean monesta filmistä saa. Ja tässä kohtaa on hyvä mainita sitten, että tämä suomalainen VHS on äärimmäisen harvinainen ja haluttu, että siitä voi saada pitkän penni, jos se nyt sattuu jostain kirppikseltä löytää vaikka eurolla ja pistää se huutonettiin, niin saattaa olla, että siitä saa hyvä dineros, jos se on hyvässä kunnossa. Vaikka nyt on tullut Tron nyt 4K:na, jopa Suomessakin sitten, täällä on toi skandi. Mutta siirrytäänpä sitten tähän jatko-osaan, eli Tron Legacy, filmi, joka ilmestyi vuonna 2010 ja taatusti jatko-osa, mitä ei varmaan kukaan osannut odottaa kyllä. Joku Disneyllä tosi paljon uskoo tähän Tron franchiseen, koska nythän tulee sitten 15 vuotta myöhemmin, eli tänä vuonna sitten tulee sitten tämä Tron Ares sitten. On jotenkin jännä kuvitella, että on tämmönen leffa franchise, joka on melkein yhtä vanha kuin mä, ja on tullut niin kuin, yksi leffa tuli sitten 2 vuosikymmentä välissä, itse asiassa melkein 3, ja sitten tulee seuraava leffa, ja nyt tulee sitten 15 vuoden päästä seuraava leffa. Ei mulle yhtäkkiä tule mieleen toista vastaavaa tällä. Se täytyy antaa respektiä siinä, että tää ei ole mikään remake tai rebootti tai mitään semmoista. Ei, tää on ihan aito jatko-osa. Eli tää sijoittuu parikymmentä vuotta sitten ekan Tron-elokuvin jälkeisiin tapahtumiin. Eli Kevin Flynn, Jeff Bridges on hävinnyt johonkin ja hänellä on poika, joka on sitten varttunut aikuiseksi ilman isäänsä. Ja poika omistaa tämän tietokonefirman tai on suurin osakkeiden omistaja. Ja ei nyt ole kauhean kiinnostunut oikeastaan mistään, vaan seikkailee ympäriinsä. Ja sitten lähtee eräänä päivänä tutkimaan semmoista kummallista piipperiviestiä, mikä tuli sieltä Kevin Flynnin arcade-hallista. Arcade, ai vitsi. Ai. On mahtava. Mennään pelihallien lävitse siinä ja sitten löytyy sieltä se Tron portti, taas se säde, mikä sädettää tämän Shamin sitten tänne Tron-maailmaan. Jälleen kerran vähän kuin ihmemaa otsissa, mennään toiseen maailmaan. Ja siellähän on sitten mullin mallin kaikki asiat, koska siellä on tämä Kevin Flynnin kehittämä tämä Clue Master Program, mikä se nyt olikaan, niin, joka on muuten Kevin Flynnin näköinen, eli Jeff Bridges nuorennettuna. Niin se on ottanut siellä vallan ja jahtaa sitten luojaansa, joka on jäänyt jumiin tänne Tron-maailmaan. Eli tosiaan Jeff Bridges vanhana on siellä sitten asustelee siellä jossain digitaalisessa luolissa ja tälle. En mä tiedä. Joo, mutta niin kuin jälleen kerran hyvin perustarina siitä, että poika löytää isänsä ja yhdessä he sitten haluavat päästä tästä maailmasta pois. Tyypillinen tämmönen ihmemaa-ots, eli on pakko mennä Emerald Cityyn, josta pääsee sitten pois maailmasta. Siellä nämä tyypilliset hahmot näin ja kaikki tapahtuu, kuten konventiot tämmöisessä yleensä tarinankerronnassa tuntuu tapahtuva. Mutta se pitää tässä nyt heti mainita sitten se, että tämä ottaa tämän niin kuin Tron Legacy alkuperäisen konseptin tästä digitaalisesta maailmasta, tuo sen 2010-luvulla. Herran jumala, tää on tyylikäs elokuva, siis ihan aidosti, herran jestas. Tää on tämmönen tyylikkään, tämmönen öljyisen kiiltävän tumma maailma. Täällä on niinku neonvaloja, tämmösiä, neon horisontti. Nää sakelin motskarit, nää vetelee siellä taas, piirtää sitä juovaa, otettu näitä avainkohtauksia. Tää on yksinkertaisesti äärimmäisen tyylikäs elokuva. Mä sanon sitä ehkä niinku tyylikkäimpiä 2010-luvun filmejä, mitä mulle yhtäkkiä tulee mieleen kyllä. Mun täytyy selittää tähän väliin se, että mä näin tän ekan kerran oltiin Miamissa ja muut lähti kattoo jotain NR-peliä sinne jokin stadionin. Mä olin, en mä mitään vitu jääkiekkoa tuu kattoo, mä menen leffoihin. Mä jäsin Ostarille sitten ja se oli joku keskiyön näytös sitten. Alkoi se, että hei, täällä on uusi leffa. Oliko se peräti niitä, se ei ollut vielä edes tullut elokuvia. Se oli joku semmonen, tiedätkö, previkka-näytös tällä. Ja no niin, menin kattoo IMAX, semmonen 3D IMAX-näytös ja hirveä jetlagi päällä,
jumalauta, että en ollut pariin yöhön nukkunut kauhean hyvin siinä sitten. Ja menin kattoo elokuvaa, pistin 3D-lasit päähän, jumalauta, tää näyttää hyvältä, jumalauta, tää kuulostaa hyvältä. Siis niinku tää on ihan vitu hyvä. Ja sitten mä nukahdin. Mutta hauska juttu siinä oli se, että niinku, mä en muista. Mä en jotenkin niinku tajunnut siitä, että mä oon nukkunut. Mä oon nukkunut varmaan ainakin puoli tuntia siitä, sillä niin ymmärtämättä sitä, että siis se on yhtäkkiä niin hyppää. Mä itse asiassa katoin, kun niin seurasin sitä, kun mä katoin tästä, niin seurasin sitä, missä kohtaa mä oon nukahtanut. Se on jotenkin, mä muistaisin, että se on siinä niin tunnin kohdalla. Ja sit mä niin herään siihen, kun Flynn lives. Niin, mutta siis saattaa, että mä oon niin uneksinut sen, niin kuin, mitä siinä tapahtuu tällä. On niin teksä puoliunta, semmoista kummallista puoliunta. Ja sitten mä muistan, kun mä kävin ulos, että jumalauta, toi oli hyvä filmi, että saakeli näin hyvää leffaa olekaan nähnyt kyllä varmaan ikinä. Ja sitten mä katselin sitä joskus pari vuotta myöhemmin sitten Netflixistä, että hetkinen, mitä vitun kohtauksia nää? Mä en muistanut ollenkaan sitä, kun siinä on se tää Michael Sheenin esittämä se äijä siellä baarissa, mikä sekoilee. Mikä vitun äijä tää on? Ei mun unielokuvassa ei ollut tämmöistä äijää kyllä ollenkaan. Mutta hei, se siitä. Joo. Mennään siihen, että niinku, paitsi tää näyttää hyvältä, tää on myös niinku, hei. Ja mä en oo mikään vitun Tron-fanipoika, mä en oo todellakaan mikään Tron-fanipoika, saatika Disney-fanipoika, mutta mun täytyy sanoa, tässä elokuvassa on yksi ehkä maailman parhaimmista soundtrackeista ikinä. Ja hei, mä oon useitten ihmisten kanssa puhunut, ja monet tykkää tästä yli kaiken, eli Daft Punk. Taisi olla ensimmäinen soundtrack, mitä ne ikinä on mikään leffaan tehnyt. Ja mä vähän niin ihmetyttiin, että miksi just Daft Punk? Että mulla tuli mieleen vaan se biisi Around the World, Around the World, mikä soi tuolla MTV:llä tai jossain näistä. Se mulla tuli vaan mieleen, että miten ne niinku tekee soundtrackin, mutta siis mun täytyy sanoa, että tää heidän niinku äänimaailman skaala, siis sävelmaailman skaala on jotain ihan uniikkia. Niinku. Se menee niinku tässä niinku nopeabiittisestä tanssimusiikista, menee sitten niinku todella eeppisiin niinku sfääreihin tässä. Ja siis tää on semmoinen soundtrack, mitä mä oon kuunnellut niinku monta kertaa niinku ihan tehdessäni jotain muuta kyllä. Ja täytyy sanoa, että siis se end credits se biisi on ihan viton hyvä. Lisäksi Flynn Lives on ehkä kaikkien aikojen suosikki. Ei saatana. Visuaalisesti, audiovisuaalisesti ihan niin kuin mun mielestä 10/10 paketti. Okei, tässä on se paska juttu. Tää kuvattiin siis, uskokaa tää kuvattiin Full HD-videolla. Tää oli 3D-elokuva. Mähän sanon, että mä katsoin sen IMAX 3D:nä. Joten ne kamerat siihen aikaan kuvasi niin kuin tosiaan Full HD:tä. Tästä tehtiin vaan 2K. Niin kuin tämä teatteriprintti, ei mitään muuta ole olemassa. Joten miten se näyttää sitten 4K:lta? No, mä kerron sen kohta, mutta sitä ennen täytyy kyllä puhua paskastikin jutuista. Tämä jätkä, joka näyttelee tätä Samia, niin ei ole mun mielestä ihan kauhean hyvä näyttelijä. Gareth Hedlund kyllä. No, kyllä se niin kuin asiansa ajaa tässä. Okei, mutta mä en oikein osaa sanoa. Mä en oikein osaa pistää niin kuin sormeni sitä, mikä siinä nyt oikein on. Lisäksi nuori Jeff Bridges, niin se on, varsinkin kun sä katsot tästä 4K:lta, kun se oikein kävelee sinne, heti eka kohtaus se kääntyy siinä, ai. Mä ymmärrän sen, että kun ollaan tietokonemaailmassa, siellähän voi näyttää vähän tuollaiselta väärältä, koska se ei välttämättä ole niinku oikeata maailmaa. Mutta se ensimmäinen kohtaus, missä tämä CGI-nuorennettu Jeff Bridges kääntyy, niin se pitäisi tapahtua oikeassa maailmassa. Niin siinä on sitä, satana, tämä ei kyllä kestä aikaa. Ja musta tuntuu, että niillä on ollut vaikeuksia myös sovittaa tätä päätä, niin kuin näyttelijän päähän. Ne on ollut ihan liian niin kuin aikaansa edellä tämän tekniikan kanssa. Oi, se pitää vielä mainita se Olivia Wilde, herra jestas, mikä kinkku. Ja sitten se toinenkin muija, mä en muista se blondi muija, mikä tässä on, jumalauta, mitä baby. Oi. Niin, Olivia Wilde muistaakseni näytteli myös tuossa
näytteli tuossa Cowboys vastaan Aliens, ja se, niin kuin, kiistatta tämä nainen on niin kuin, parasta siinä elokuvassa kyllä, niin kuin, mä oon sitä ihan mieltä. Ja tässä se on kyllä niin kuin, tämmöisessä lateksiasussa, niin herre good. Summa summarum sanoisin, niin mun mielestä niin kuin, Tron Legacyn vahvuudet on ilman muuta näyttävyys, tekninen osaaminen ja siis tyylikkyys. Joseph Kosinski on luonut tiiminsä johdolla, tiiminsä avulla on luonut niin kuin hyvin uniikin science fiction ympäristön tähän kyllä, ja sitä on kyllä niin kuin ilo katsella ja varsinkin kuunnella. Mutta jälleen kerran elokuvan tarinana niin ei mikään kauhean hyvä, mutta siitä huolimatta tämä ei ole tylsä elokuva, tämä on hirveän eteenpäin menevä elokuva. Mä annan tälle 4 tähteä itse elokuvalle kyllä. Että tämä viihdytti mua, ja siis tämä sai muuten kokemaan kylmän väreitä siinä, kun kuulee näitä Daft Punkin tätä mahtavaa soundtrackia, eeppistä soundtrackia, niin kyllähän se on se jo jonkun arvosta saakeli. Sanokaa mitä sanotte, haukkukaa vaan fanipojaksi, Disney-fanipojaksi sitten. Tämän leffan budjetti oli 170 miljoonaa ja 409 miltsiä oli tämmöinen grossi, maailmanlaajuinen ilmeisesti. Ei ollut floppi, mutta ei nyt mikään semmoinen, tiedätkö torille tapaus ollut varmaan Disneyllä, mutta ilmeisesti joku siellä tosiaan uskoo vieläkin Troniin, koska on nyt tulossa uusi Tron-elokuva sitten. Niin kuin sanottu, tämä kuvattiin Full HD:na, koska se oli 3D-elokuva ja siihen aikaan ei vissiin kauheasti kuvattu ainakaan 4K. Jopa Avatarikin kuvattiin, tuliko se samana vuonna vai vähän aikaisemmin? Kai se vähän aikaisemmin tuli. Niin Avatarikin kuvattiin niin kuin Full HD:na siinä, että yksinkertaisesti tekniikka ei ollut vielä siinä asti. Ne kamerat, millä tämä on kuvattu, niin tallensi sitä 16-bittistä väriavaruutta. Nyt en ole väriavaruusasiantuntija, mutta se, että Blu-raylle ei voida tallentaa semmoista. Mutta siis näin niin kuin yksinkertaistettuna mä selitän sen niin, että tässä oli paljon varaa kikkailla sitten tällä kontrastilla ja niin kuin väriavaruuden kanssa, joten kuvaan astuu tosiaan Dolby Vision. Ja niin kuin mä sanoin, tää on tämmönen öljyisä, kiiltävä, musta, äärimmäisen tyylikäs. Tää tuo älyttömästi niin kuin erilaisia niin kuin, tiedätkö, näitä nyansseja esiin tästä kuvasta. Kaikki hohtavat kohtaa, kirkkaat, tummat kohtaa, kaikki näyttää saatana hyvältä. Ja siis ilmeisesti tätä on niin kuin samalla lailla käsitelty. Nyt en löytänyt siihen niin kuin varmistusta, mutta niin kuin samalla lailla kuin esimerkiksi Aliensin sitä 4K:ta, eli sitä on digitaalisesti terävöitetty jotenkin. Ja mun täytyy näyttää, että siis vittu, ei mulla ole mitään valittamista tästä, ei mitään. Jos mä oikein etsimällä etsin jotain vikoja tästä, niin okei, joo, jossain kohtauksessa saattaa näyttää siltä, että silmät niin kuin on liian kiltävät. Se on ainoa asia, mitä mä löysin tästä. Ja okei, mä en ole semmoinen asiantuntija, mä en osaa mä en osaa katsoa tiettyjä asioita. Enkä mä nyt käytä tuntikausi, mä vertailisin jotain Blu-ray-frameja 4K, näin. Mutta tää on helvetin tervän näköinen elokuva kyllä, eikä mun mielestä sellainen häiritsevällä tavalla tai keinotekoisella tavalla kyllä. Jos se näyttää mun silmään hyvältä, mä sanon sen kyllä. Ja mun mielestä tämä Tron Legacy näytti mun silmään helvetin hyvältä kyllä. Ihan kaikkinen puolinen. Mä ensin olin vähän skeptinen, että kannattaako tätä edes ostaa, koska tää on tosiaan Blu-ray, tai siis 2K-tasoinen elokuva. Ja niitä on vähän vaihtelevasti siirretty sitten näitä tämän aikakauden näitä tämmöisiä. Se oli tää paha aikakausi, tää 2000-luvun puoliväli ja 2005, aina vuoteen 2015, 10 vuotta. Se on semmoista dark territoria, semmoista 2K dark territoria, että ei yksinkertaisesti ei oo parempaa versio sieltä sitten, koska ne on tehty digitaalisesti sinemaa varten ja 4K ei ollut vielä juttu edes elokuvateattereissa. Mutta joo, tää mun mielestä täyttää enemmän kuin tarpeeksi nämä odotukset kyllä ja en voi tätä painottaa enempää, kuinka älyttömän hyvän näköinen ja hyvän kuulonen elokuva on. Tässä myös oli Dolby Atmos soundit ja siinä missä tää oli 80-luvun kuulonen elokuva, tää on just niin boombastic elokuva kuin 2010-luvun elokuva on. Eli tässä on huomattavasti enemmän paljon kaikkea tämmöistä moni äänikanava tämmöistä temppuilua ja tämmöinen. Ja
erityisesti tämä musiikki, Daft Punk, nämä kaikki niinku niin kaikki tulee sieltä kyllä niinku hienosti ulos kaiuttimesta. En voi sitä paremmin selittää kuin se, että tämä näyttää ja kuulostaa äärettömän hyvälle ja niinku juuri siltä, mille se pitää. Extroista nyt täytyy sanoa, että tämä on vähän pettymys kyllä. Siis tässä on ilmeisesti sama levy kuin mitä on aikaisemmin ollut tämä Blu-ray-levy. No, vituttaa se, että niinku, mulla on vielä toi 3D-telkkari, niin olisi vitun hyvä. Niinku, minkä vitun takia tämä Blu-ray ei voi olla se 3D Blu-ray? Niinku, tai olisiko se nyt vittu liikaa pyydetty, jos se olisi tässä niinku 3. levynä se Blu-ray-leffa? Ihan mielenkiintoista voisin katsella, miltä ne efektit näyttää tässä elokuvassa, koska olen sen nähnyt silloin elokuvissa ja nukahtanut, niin näyttäisiköhän ne 3D-efektit niin hyvältä kuin mun unessa? Niin, ei saatana, en usko kyllä, mutta niin kun, olisi hieno nähdä, että niin kun, Disney, why? Miksi te pistä sitä satanan 3D-versioon? Niin kun, se olisi ollut hieno. Mutta ne extrat, niin aika paskoja extroja. Verrattuna tähän, missä oli ihan loistavat extrat, ne Legacy-puolen extras, niin tässä oli vaan tämmönen niin joku typerä puffi jostain tästä Tron Uprising, joku tämmönen TV-sarja, animoitu TV-sarja. Ne vähän yritti tämmöistä Matrix-tyylistä markkinointikikkaa, kaikkien oheistuotetta ja peli oli kanssa, sitä oli puffi sitä pelistä ja just tämmönen niinku, tiiäksä, tämmönen niinku, tämmöisiä ekstroja, että siinä niinku kehutaan, että nyt meni kyllä hyvin projekti tällä. Just tämmöinen markkinointi-ekstroja. Mutta joo, mä ehkä ymmärrän se, että tämä Blu-ray on kuitenkin samasta puusta veistetty kuin silloin, kun tämä ekan kerran tuli, tämä Tron Legacy markkinoille, niin niiden pitää niinku pitää se sillä lailla, että niinku, joo, että kaikki meni hyvin ja ihmiset on iloisia ja jne. Ei ole saatu semmoista skaalaa niin kuin tässä kohtaa oltiin saatu. Se piti sanoa, että Tron Legacyä mulla aikaisemmin ei ollutkaan, joten tää oli ihan perusteltu ostos kyllä tää jatko-osa sitä. Ja enkä kyllä todellakaan kadu. Tää oli upea visuaalinen kokemus. Mä taas jankutan samaa, mutta siis mä ainakin nautin. Ihan täysin siemauksiin kyllä. Vaikka tää elokuvana nyt sisältääkin vähän puutteita, mutta niin kuin siitä huolimatta visuaalinen toteutus, audiovisuaalinen, ihan mahtavaa. Suosittelen kyllä kaikille. Science fictionin ystäville, varsinkin Tron franchisein ystävällinen. Tää on ihan pakko hankita kyllä minun mielestäni ja ihan taatusti näyttää hyvältä kyllä. Joo. Hei, miten sä oot mieltä Tronista? Onks nää ihan hepreaa sinulle? Ootko nähnyt Troneja? Kerro mulle kommenteissa ja kerro myös se, että aitoko mennä kattoo Tron Ares-elokuvaa. Minä ainakin aion mennä ja nähdään sitten siinä videossa. Kiitos, että jaksoit jälleen kerran katsella tämmöisen pitkän arvostelu 4K höpötysvideo. Kiitos. Moro!